2, 1, nyt. Oi joo. Silmiä ei pysty avaamaan. Ai. Voi jumala. Silmiä ei pysty kyllä avaamaan. Tää meni jotenkin... Mitä mulla on suukki täynnä kaikkia tavaraa? Tää meni aivan... Ei. Nyt tää on hengitysteissäkin tää tavara. Oh. Ei, silmiä ei vielä pysty avaamaan. Odotetaan nyt. Ei tätä. Oi jumala. Mitä väriä täällä nyt sitten on? Väriä pitäisi vissiin olla naamarissa, mutta en osaa kyllä nyt sanoa yhtään, että kuinka mulle sitä nyt... Ai saakeli, en mä saa silmiä auki otettu. Mä näen, että mun kädessä on jotakin punasta tai jotakin väriä, mutta en mä saa silmiä vielä auki. Pausataan nyt hetkeksi, mun on pakko hetken aikaa käydä jotakin puilaa. Otetaan pari minuutin päästä uudestaan, vaikka katsotaan tunnelma.